You like to have fun in the sun. You and LPS, you're just like one. Leivontaainekset pitää sekoittaa keskenään. Oho, onpa kello paljon. Minun pitää vielä tehdä pupun asuni tämän iltaisin lemmikkikaupan kaksosjuhliin. No, pystyn tekemään vain yhden asian kerrallaan. Eli teen ensin asuni valmiiksi ja sitten leivon herkut. Eli hommi. Hei, ystävät. Tiedämme, ettei Blythe pysty tekemään asuaan ja leipomaan herkkuja. Miten me voisimme auttaa häntä? Me voisimme leipoa. Kuka auttaa minua? Minä! Ei kun sitten hommiin. Yhteisvoimin saamme herkut leivotuksi. Ensin sokeria. Lehmä, saisinko maitoa? Voitko sinä, kenguru, sekoittaa? Kisu, nyt leivinjauhetta. Tarvitsemme myös jauhoja. Nyt lisäämme vielä viimeisen ja parhaimman ainesosan. Hei, tiedän mikä saa leipomuksesta suussa sulavan. Nami banaani. Herkku porkkanapas. Banaanimuffinit ovat parhaita. Kaikki tykkäävät porkkanakakusta. Banaani maistuu makealle. Porkkanakakku. Banaanimuffineja. Aika loppuu kohta kesken. Mitä tapahtui? Sattuiko teihin? Oi, onpa upea porkkanakakku. Se sopii täydellisesti lemmikkikaupan kaksosteemaan, eikö vain? Mennäänpä sitten. Nähdään myöhemmin, pikkuiset. Arvatkaa mitä, teimme muutakin kuin porkkanakakun. Mitä muuta? Kaikkein parasta herkkua!